Kerran mä ensi kerta elämässäni mä todella polvistuin. Ulkonaisesti ja sisäisesti. Ja pyysin Jeesukselta anteeksi. Ja mä sanoin, että jos voit ottaa minut takaisin, niin tässä minä olen. No mä olen syntyisin Inkerin suomalaisessa perheessä. Vanhempani asuivat ennen sotaa Pietarin alueella tai Leningradin alueella lähellä Hatsenaa. Heillä oli oma kotitalo, no niin kuin kaikilla. Mutta sitten kun alkoi sota, niin se sota muutti sitten kaikkien elämät ja elämän. Ja me joudumme, meidän perhe, eihän minua silloin vielä ollut, me joudumme sinne evakkoon Suomeen. Ja perhe asui Suomen linnassa. Siellä oli todella turvallista ja äiti kävi töissä ja vanhin veli, isä, lautatelakalla olivat töissä siellä. Ja äitini oli ravintolassa. Ja semmoista se elämä oli, ihan rauhallista ja hyvää siellä Suomessa. Mutta sitten sodan päättyessä viranomaisten puolelta oli semmoinen, mä en tiedä oliko se vaatimus vai kehotus, jotta inkeriläiset palaisivat takaisin. Ja niin meidänkin perhe, niin kuin kaikki enemmistö joka tapauksessa, jotkut perheet jollain tavalla jäivät sinne, muuttivat Ruotsiin tai jonnekin, mutta meidän perhe palasi takaisin. Ja se oli jopa isän tahto, koska heillä oli siellä ennen sotaa rakennettu talo. Ja sodan aikana siellä kaikki oli säilynyt, heidän iso puutarha ja kesätalo, mikä heillä oli. Se oli kesällä vuokralla. Siellä kävivät lomailijat joka kesä. Ja, mutta kun he ylittivät rajan, niin selvisi, että he eivät pääse kukaan omiin koteihinsa takaisin. Ja me löysimme, meidän vanhemmat löysivät, minun vanhempani löysivät itsensä Jaroslavskin alueelta. Ja siellä mä sitten synnyinkin. Siellä. Ja sitten he joutuivat sieltä muuttamaan, koska oli nälkä, kova kurjuus. Sota näennäisesti loppui, mutta se kurjuus kuitenkin se oli kovaa ja nälkä. Ja minua sitten kertoivat, että oli mahdoton kantaa sylissä, niin sitten oli semmoinen iso säkki, sinne säkkiin minut laitettiin, koska mä olin vielä vauva. Mä olin vielä pieni. Äiti sairastui siellä oikein kovasti ja se oli, niin kuin lääkärit sanoivat, kuolemantauti, mutta jo silloin Jumala kuitenkin sääli meitä ja äiti kuitenkin parani. Mutta mun kohtaloni oli melko kovaa, koska mä en saanut maitoa, en lehmän, en äidin, enkä mistään. Että sitä kolhoosin pellolta etsivät perunoita, löysivät itselleen sekä minulle. Sitten mä en tiedä, mä en tunne niitä heidän reittejä, niitä oli paljon. He olivat niin kuin muuttolinnut, jotka eivät löytäneet paikkaa, mihin he saisivat asettua. Ja vihdoinkin he sitten tulivat tänne Karjalan alueelle, Karjalaan. Ja sitten, mikäli mä muistan itseäni 5-vuotiaana, olin, että mä muistan siitä asti itseäni, että mä asuimme jo talossa, oma kotitalossa. Se oli hirsistä rakennettu. Se ei ollut mikään iso, mutta kuitenkin sopivasti tilava. Meillä oli 7 lasta ja mä olin viimeinen. No, tässä yhteydessä pitää sanoa, että äiti joutui oikein vaikealle, koska siellä Jaroslavskin alueella, kun oli oikein vaikeata, niin isä ei jaksanut kestää kaikkea sitä. Ja hän lähti toisen naisen tyköön. Se nainen oli töissä varastossa, ruokavarastossa. Hän lähti sen tyköön.
Ja niin perhe joutui valtamaan ilman isää. Mä voin vaan kuvitella, mitä se maksoi. Meillähän oli sauna niin kuin kuuluu ollakin. Lauantaina tehtiin kaikki kotityöt, käytiin saunassa. Pestiin, puhistettiin kotiin oikein puhtaaksi. Ja sitten pyhäpäivänä istuttiin radion ääressä ja kuunneltiin Jumalan palvelusta Suomesta. Ja pyhänä istuttiin kaikki pöydän ääressä. Mä muistan, oli semmoinen valkoinen pöytäliina. Ja siinä virsikirjat ja me istuttiin ja kuunneltiin. Ja silloin ne Jumalan palvelukset olivat semmoisia pidempiä kuin tänään. Ja minäkin siinä pienenä istuin ja oikein hiljaa ja kädet oli pöydän päällä ja ahkerasti kuuntelin. Mutta en mä sieltä paljon ymmärtänyt. Mutta sen verran mä ymmärsin, että on olemassa elävä Jumala. Ja äitini kertoi mulle myös. On olemassa elävä Jumala, jota me emme voi nähdä, koska hän on pyhä ja me olemme syntisiä. Ja Jumala on semmoinen, että jos syntinen näkisi Jumalan, niin hän ei voisi jäädä eloon. Ja äiti opetti minua niin, että Irma, jos sä jotain teet huonoa, semmoista, mä olen ihminen, mä olen sinun äitisi, mä sanon sinulle ja opetan sinua, että älä tee sitä, äläkä tee tuota. Mutta jos sä kuitenkin teet syntiä, teet jotain huonoa, niin se on synti, se on Jumalan edessä synti ja Jumala sen näkee, että varo. Tämmöisen suurin piirtein opetuksen mä sain. Sitten mä kuulin Jeesuksesta. Äiti kertoi Jeesuksesta ja siellä Jumalan palveluksessa myös ilmeni Jeesus, Jumalan poika, joka on ristiinnaulittu, joka teki vaan hyvää. Ja hänet ristiinnaulitsivat, mutta hän nousi ylös. Ja hän oli 40 päivää maan päällä, mutta sitten hän nousi taivaaseen. Ja nyt hän on siellä taivaassa ja hän odottaa meitä sinne takaisin. Että kuoleman jälkeen kerran tulee Jumalan tuomiot. Kerran Jumala herättää kaikki ihmiset. Ensin uskovat, ne jotka uskoivat Jeesukseen, ne jotka elivät jumalisesti. Ensin Jeesus herättää ne ja ottaa heidät iankaikkiseen elämään, omaan valtakuntaansa. Ja sitten tulee toinen ylösnousemus, syntisten ylösnousemus. Ja syntiset joutuvat kadotukseen. Mä en vaan pelosta halunnut kuulua Jumalalle, mutta myös siitä, että mä kuulin, että Jumala on rakkaus ja Jumala rakastaa kovasti ihmistä. Ja hän haluaa ja toivoo, jotta me kaikki olisimme taivaassa. Ja lapsuudessa mä kovasti rakastin Jeesusta. Senkin tähden ensiksikin, että hän kuoli ristillä. Mutta se jäi mulle, mä en ymmärtänyt, miksi hän sitten kuoli ristillä. Mä ymmärsin vaan sen tähden, että hän oli hyvä. Ja sen tähden, kun ihmiset ovat pahoja, niin he ristiin naulitsivat. Ja mä itkin jopa. Ja ajattelin, että jospa minä olisin silloin, niin ehkä minä voisin jollain tavalla vaikuttaa, että Jeesuksen ei tarvitsisi kuolla ristillä. Mä niin kovasti säälin Jeesusta, että hänen piti kuolla. Mutta samalla mä pääsiäisenä iloitsin, että hän ylös nousi. Että mä en ymmärtänyt Jeesuksen ristin kuolemaa ihan yhtään. Minkä tähden Jeesus kuoli ristillä? Ja siinähän se onkin se suuri vaikeus, että mä tiedän, että semmoisia ihmisiä kuin minä, heitä on paljon. Tänä päivänä maan päältä ei löydy ihmistä, olen varma siitä, joka ei kuulisi Jeesuksen, joka ei tietäisi, eikä kuulisi Jeesuksen nimeä ja että Jeesus kuoli ristillä. Mutta ei ole paljon niitä, jotka ymmärtävät sen.
joille se on avautunut, jotka kuulisivat evankeliumin sanoman. Mä kuulin varmasti hyviä saarnoja, mutta se alku, se jäi ihan, mä en ymmärtänyt, miksi Jeesus kuuli. Niin, tämän laulun nimi on Oletko valmis? Oletko valmis, että Jeesus kohta tulee? Jos et ole, on vielä aika. Mutta pitää jo, niin kuin evankeliumilla on kiire ja tällä sanomalla on kiire. Että ota Jeesusta vastaan ja ole valmis. On skoro придет. За нами друзья и верных возьмет себе в небеса. Во славе Его мы прибудем вовек. Готовишь ли душу свою, человек? Готов ли ты Христа встречать? Готов ли ты сейчас? Идет своих он забирать. Готов ли ты встречать? Se kirkistui valitettavasti vasta 41-vuotiaana. Vasta 41-vuotiaana. Mä kyllä tunsin ne 10 käskyä. Äiti sanoi, että jos sä noudatat nämä 10 käskyä, niin silloin kaikki on hyvin. Ja mä yritin. Ja mä kovasti yritin. Mä yritin olla kiltti ja hyvä. Mutta kyllä mä epäonnistuin. Mä sen huomasin murrosikäisenä jo. Että kyllä tässä epäonnistuin kerran ja toisen. Ja mä en päässyt ripille. Mä en uskaltanut äitilleni kertoa, mitä mä olin tehnyt. Ja se musta sydämeni kovasti ja mä kärsin siitä oikein hirveästi, että mä tein syntiä. Ja varhaisnuorena mä sitten huomasin, että ei tälle enää löydy sydämessä puhdasta paikkaa. Ja se minun uskon elämäni, kyllä se oli kurjaloista. Koska se Jumalan laki, se oli sydämessä. Se oli sydämessä. Ja sitten mä joudun semmoisen vaikeiseen pyörteiseen, että mä ymmärsin Jumalan sitten näin, että elämä Jumalan kanssa on semmoista, että kaikki on kielletty. Ei ole mitään sallittu. Ja mä luovutin siis hiljaa sydämessä, niin mä Jumalalle sanonut, että mä en halua sun kanssa. Mutta mä vaan luovutin, koska mä ymmärsin, että en mä jaksa. Ja mä ihmettelin, että miten ne toiset jaksaa. Vaikka mä näin, ettei minun äitinikään jaksa ihan niitä kaikkia pykäliä noudattaa. No, se oli erittäin vaikea elämä. Se oli maan ja taivaan välistä elämää. Mä en osannut elää, enkä voinut. Mä en voinut sisältää sitä elämää, mitä elivät ihmiset, jotka eivät Jumalaa tunne. Mutta sitten se Jumalan yhteydessä elämä sekään ei käynyt. Ei meillä ollut mitään seurakuntaa. Mä en tiedänyt ketään yhtä ainutta, paitsi minun äitini. Mä en tuntenut ketään uskovia. Mun ympäristössä ei ollut ketään. Eikä sitten ollut jo nuoruuden päivinä ketään ei ollut yhtä ainutta inkeriläistä. Mähän jouduin 17-vuotiaana pois kotoa, koska piti jostain löytää itselleni työ. Ja työtä silloin kävivät etsimässä kaikki Petroskoissa. Ja sinne minäkin menin. Ja meillä oli vain yksi ainut mahdollisuus, asuntola, missä sai elää. Se oli iso asuntola ja siellä sitten oli elämä aivan vierasta, minulle aivan vierasta. Koska minun kotikasvatukseni oli niin erilaista ja minun sisäinen maailmani oli aivan erilainen kuin se, mitä mä joudun elämään. Että kyllä joudun vaikeisiin. Jumala kaiken sen näki.
Mä olin 41-vuotias ja meidän elämässä tapahtui semmoinen asia, että mä sitten joudun etsimään. Meillä oli naapurit semmoiset, että ihan aivan vaikeita, aivan mahdoton oli elää niiden kanssa. Ja mä sitten keksin yhtä sun toista, millä tavalla vaimentaa niiden kovat äänet sieltä seinän takaa. Ja sitten mä päädyin radio-ohjelmiin. Mutta ennen sitä, siis minun oma äitini oli mulle sanonut, että hän on löytänyt oikein hyvän ohjelman, hengellisen ohjelman. Ja hän pyysi minua, että Hirma, jospa sä jäisit kuuntelemaan. Jää meille tänään yöpymään, että illalla sä voit kuunnella sitä ohjelmaa. Mä ihan kauhistuin, että ei missään tapauksessa. Koska mä tiesin, että jos mä kuulen hengellistä sanomaa, niin mä kuulen itselleni tuomion. Mä tiesin, että se Jumalan sanasi minua tuomitsee. Ja mä itsekin itseni tuomitsin sen lain edessä. Se laki oli semmoinen, että se oli kuin peili aina minun edessäni. Ja se painoi koko ajan minua. Ja sen tähden mä olin semmoinen aivan aina pääalaisia. En katsonut edes ihmisiä ja tämmöinen olin. Koska mä tiesin, että mä en elä sitä elämää, mitä mä haluaisin ja miten pitäisi elää. Mutta mun ympäristössä kaikki pitivät minua uskovaisena ihmisenä. Sitä vaikeampaa se oli, koska mä joudun sitten pinnistelemään kovasti niiden kielessä. Mun piti sitten näyttää, että mä olen jo uskossa ja minun elämäni mukaan on erilaista kuin teidän, vaikka mä epäonnistuin. No sitten 41-vuotiaana vihdoinkin Jumala johdattiin niin, että mä ostin radion. Ja se on totta, että se on Jumalan johdatusta se oli. Ja ne naapurit, mä olen tänä päivänä niin kiitollinen Jumalalle niistä naapureista. Niistä hankalista naapureista. Mä olen oikein kiitollinen. Koska niiden naapurien tähden mä joudun jotain tekemään. Mä en tiedä, miten se minun elämäni jatkuisi, mutta silloin kostettiin radio. Niin minun poikani Arturi sitten löysi sieltä sen hengellisen aallon ja ei hän sitä etsinyt. Ei hän hengellistä sieltä etsinyt. Hän etsi sieltä italialaisen laulajan Celentanon, mutta sieltä löytyikin toinen. Ja myöhemmässä vaiheessa me saimme tietää, että se olikin Hannu Haukka. Hannu ja Laura Haukka lähettivät omia ohjelmiaan sinne Monte Carloon ja sen kautta se sitten se sanoma tuli meidän kotiin. He puhuivat venäjää, venäjän kielellä ja Hannu puhui. Kyllä siitä tuli esille, että hän ei ole siis venäjän kansalainen, mutta hänellä oli erittäin selkeä kieli, oikein kaunis venäjän kieli. Ja se oli ensimmäinen ilta, jolloin Arturi löysi, mutta se oli ohjelma oli jo loppumaisillaan. Ja kun mä tulin huoneeseen, siihen olohuoneeseen, missä Arturi kuunteli radiota. Minua ei ollut kotona. Ja sitten kun mä tulin, se ohjelma oli just päättymässä. Että 2 tai 3 minuuttia mä kerkisin kuunnella ja siinä sanoivat, että se Hannu puhui, että hän mainitsi Jeesusta, hän puhui Jeesuksesta ja kun mä kuulin Jeesus nimen, voi että, mä en koskaan pysty kertomaan sitä, mitä se tekisi silmässä. Se antoi mulle semmoisen toivon ja vielä jotain semmoista taivaallista. Että ja mä ihan niin kuin sisäisesti niin kuin elvyin ja piristyin. Mutta mä kuulin vaan 2-3 lausetta. Ja sitten kaunis naisen ääni sanoi, että hyvät ystävät, että tänään meidän ohjelmamme on loppunut, mutta te voitte kuulla meitä viikon kuluttua. Seuraavan kerran. Niin sitä voi kuvitella, miten mä odotin sitten sitä seuraavaa viikkoa kovasti. Ja mä valmistauduin ihan työmaalla, kaikki laitoin kuntoon asiat ja kotona ja istuttiin sitten taas radion ääressä. Ja sitten mä kirjoitin heille, mä kuuntelin melkein vuoden niitä ohjelmia, koska minulla oli semmoinen ymmärrys, että minä, joka olen kuullut Jumalasta Jeesuksesta, ja lauloin virsiä ahkerasti. Mä tiesin kaikki virret, mitä tunsi mun äitini.
Minäkin tiesin. Mä äidin kanssa laulettiin ja veisattiin. Ja sitten mä ajattelin, että minulle enää ei ole minkäänlaistakaan anteeksi antamista. Mä sainkin kuulla, että minullakin on mahdollisuus päästä takaisin Jeesuksen luo. Että mun on tehtävä parannus, mun on pyydettävä anteeksi syntini ja Jeesus ottaa mut vastaan. Se ei ollut yhtään helppoa ja nyt mä tiedän sen, että Raamatussa lukee niin, että sen Jumala teki. Siis kuten sanoin, mun ympärillä ei ollut yhtään ainutta uskovaa. Äitini oli siinä vaiheessa jo kuollut. Ei ollut ketään, joka olisi minua opastanut, vaan radio. Ja mä kuulin sieltä niitä todistuksia. Ja niidenkin perusteella mä vakuutuin ihan 100-prosenttisesti, että minullakin Polosella on mahdollisuus tulla takaisin. Palata tuhlaajapojan niin kuin tavoin. Ja Jumala sen teki, että kerran mä ensi kerta elämässäni mä todella polvistuin. Ulkonaisesti ja sisäisesti. Ja pyysin Jeesukselta anteeksi. Ja mä sanoin, että jos voit ottaa minut takaisin, niin tässä minä olen. Se mitä tapahtui sen jälkeen, niin vaikka mä kuulin paljon todistuksia, vaikka mä kuulin sitä, siitä riemuhuudosta, siitä ilosta, mikä täytti sydämen, mutta nyt mä henkilökohtaisesti koin. Ja tähän päivään asti mun mielestäni mä olen erityisellä tavalla saanut erityisen ilon ja riemun ja rauhan Jeesuksen kanssa, kun hän otti minut vastaan. Siis sanotaan näin Raamatussa, että joka on Jeesuksen oma, se on uusi luomus. Mä tiesin, että mä synnyn uudesti. Ja mä olen jopa iloinen siitä, että siinä ei ollut kukaan minua painamassa, ei kukaan ollut tahdistamassa, eikä sanota, että nyt kiirusti, vaan mä kypsyn ja kypsyn ja kypsyn. Ja sen Jumala teki. Jumalan rakkaus veti minut kerran Jeesuksen eteen. Ja miten mä olisin tullut, jos mä en olisi kuullut sitä evankeliumin rakasta sanomaa. Ja se on niin rakas. Ja se niin mullisti koko minun elämäni. Siis minun ympärilleni kaikki jäi entiselleen. Ei mitään muuttunut. Samat ihmiset, sama työ. Kotona kaikki on samaa, mutta sisällä kaikki oli uutta. Mä sain uusin silmin katsella tätä maailmaa, missä minä elän. Ja se sanoma oli niin rakas, koska se muutti, se mullisti, että mä lähdin sitten viemään sitä kaikille. Tänä päivänä mä ihmettelen, että tämä sama minä, Irma, mä voin ajaa kuulkaa bussissa, johdin autossa. Ja mä voin jakaa samalla ihmisille kirjallisuutta. Уж близок тот день, когда будет звучать в небе Божья труба. Для тебя и меня. Но готовы ли мы к Иисусу прийти, чтобы чистое сердце Ему принести? Готов ли ты? Mä sitten uskontuloni jälkeen mä kirjoitin Hannulle ja Lauralle kirjeen. Hän toivat meille osoitteensa. Siellä oli muitakin puhujia. Oli muitakin, paljon muitakin. Ja me kuuntelimme myös heitä. Mutta tämä Hannu ja Laura, ne olivat meille ihan aivan erikoisasemassa. Sen tähdenkin, että ensiksikin he olivat ensimmäisiä, ketä me kuuntelimme ahkerasti. Ja sitten vielä sen tähden, että he olivat suomalaisia. Ja koska meidän vanhemmat asuivat, mun vanhempani asuivat Suomessa, ja mä lapsuudessani kuulin Suomesta pelkkää hyvää. Ja minun lapsen sydämessä se Suomi, se oli niin kuin satumaa. Ja mä haaveilin kovasti, että jos mä kerran, vaikka kerran elämässäni, saisin nähdä sitä Suomea
minkälainen ihana se on. Muuten meillä oli lasten kirja, mä en nyt enää muista, mikä sen nimi oli. Siellä oli kauniita, kauniita kuvia, värikkäitä värikuvia semmoisia. Ja mä niitä katselin, selailin kauan kauan. Mä olin 6-vuotias, kun mä osasin jo lukea venäjäksi ja suomeksi. Ja mä sieltä luinkin tarinoita isoilla kirjaimilla oli kirjoitettu. Se oli lasten kirja. Ja sekin säilyi, kun vanhemmat lähtivät Suomesta, niin sekin kirja säilyi. Ja siellä olivat semmoiset värit, joita meillä siinä maassa, missä minä asuin, siellä ei ollut semmoisia värejäkään. Ja mä katselin ja ihmettelin ja osasin lukea. Ja se suomi mulla oli, että siellä mä näin sitten suomalaisia taloja, siellä oli piirretty ja kaikenlaista Suomen maisemaa. Se oli niin mulle satumaista. Ja nyt sieltä satumaasta mä sain tämän viestin, parhaan viestin maan päälle.